HB-betonin pihapäällystevalikoimasta löytyy monimuotoisia ja värikkäitä elementtejä, joilla luot pihallesi yksilöllisen ilmeen. Yhdistelemällä muotoja, värejä ja kuviointeja pihasi luonteen ja oman mielikuvituksesi mukaan pääset tyylikkääseen ja toimivaan lopputulokseen, joka kestää katseet ja ajan vaatimukset. Monipuolisesta vallikivimallistosta teet myös näyttäviä porrastuksia ja portaita. Vallikivillä muotoilet tyylikkäästi pihasi erilaiset rajapinnat. Kaaret, porrastukset, kaltevat seinät ja aidat antavat monia mahdollisuuksia ja vaihtoehtoja rakentamiseen. Vallivalot tuovat tunnelmaa ja turvallisuutta pihalla liikkumiseen. Valojen avulla pihan käyttöä voi jatkaa myös syksyn hämärässä. Uusinta suomalaisissa pihoissa ovat pengerrykseen, aitaan tai istutusaltaaseen upotetut valot, jotka korostavat pihan parhaita puolia. Hyvä valaistus myös korostaa kiven ilmeikkyyttä ja tuo hoidetun pihan kauniisti esille. Patinoidut pihakivet tuovat pihaan klassista arvokkuutta ja eurooppalaisia trendejä. Kivet on valmiiksi käsitelty eläväpintaisiksi, ajan käsittelemiksi. HB-betonin pihapäällystevalikoima antaa elävyyttä ja monipuolisuutta pihasuunnitteluun.